lämpimän studioviikon jälkeen ollaan palattu todellisuuteen, eli ulkoyökuvauksiin. Tällä hetkellä ollaan Tampereen keskustorilla. Odotellaan vielä, että vähän pimenee. Kuvataan kohtausta, missä Tommi on siis palannut Tukholmasta ja repliikin. Lähdetään ensin ulos syömään, sitten kierretään raatihuonetta vastapäivää ja katsotaan, mitä tapahtuu saattelemana tulleet tänne Tampereen yöhön. Katsotaan, miten käy. Keskittyneet ankarasti viimeiset 20 minuuttia, ovat nyt syvällä roolissaan. Niitä ei tule häiritä, ettei rooli niin sanotusti tipu ja pirstaloidu eetteriin. Harjoitus lähtee ja olkaa hyvä. Ootko tässä 7 kertaa seinään? Ruus 9! Kohta sattuu Mauno leukaa. Mikä? Minä. Tässä on Mauno. Me ollaan Tampereen eikä Turussa. Mä en oo en Nokia. Kaukohan se linja-auto liikkeelle. Ainakin puolet noista on Nokia. Löysi päälliköt Nokia. Etelävaltion miehi. Kokeile, voiko tulla lähemmäksi tähän? Näin. Koska silloin sä kokeilet vähän vielä tänne. Siitä muistat, älä sihtaa tänne vaan tohon noin niin kuin, ja tänne. Niin kuin. Just noin. Mitä uudelleen? Oi, hyvä. Mitäs tässä kun lämpimässä autossa on? Pääasiassa. Tämä olisi varmaan se aika lähellä. Tää on se mihin mä tuun väistämättä, koska me koppuun pitäisiin suhteen. Ehkä siellä on pidättömän kaverin meissä. Silloin se käytiin. Näin. Harjoitus lähtee ja olkaa hyvä. Eikö me sen jälkeen aikalla me lähdetään sitten vai jäädäkö me katsomaan, että ne hajantuu vai? Joo, periaatteessa menee poikki. Kyllä täytyy sanoa, että vaikka studiossa on kuuma ja siellä ei ilmastointi voi olla päällä savun takia, niin on siinä, on niissä studio-olosuhteissa silti omat hyvät puolensa tähän ulkoyökuvauksiin verrattuna.